No me oltiin kyllä huonompi. Siitä ei päästä piheenkään. Eka jaksolla oli Lapualla oli 4-3 tilannetta ja meillä 3. Ja Lapualla oli 4-3. Ja meidän sisäpeli tökki niin pahasti, että Henna Juka pelasi todella hyvää peli, Itävalo pelasi hyvää peli, mutta sen jälkeen vaihdot tökki ja ei saatu tilanteet lainkaan. Me ei päästy niinku purkamaan lainkaan. Meillä oli kyllä huono päivä tänään. Semmoinen hermostuneisuus oli, mutta niin kuin sanottu, ehkä oli hyväkin, että tuli kotonakin tappio. Ruvetaan miettimään sitten sänä ja kyllä niitä tulee väkisin, ei tässä nyt voitos voittoa marssit. Lapua pelasi niin kuin hyvin. Lapua pelasi tasaisesti koko ajan hyvin, laadukkain lyöntei ja niiden lukkari Anni Heikkilä niin pelasi todella hyvä peli. Se vähän niin kuin söi meidän lyönneis pois, siihen on parannettavaa. Et kyllä Lapua oli hyvin ja nämä nyt 4 peliä kun on pelattu, niin pääsi 2-2, mutta en olisi odottanut, että me täällä kotona Lapua vastaan olla pelataan niin kuin tämmöisen heikko peli. Minun mielestä Lapua pelasi hyvin ja Lapua lukkari vei meidän lyönneissä suurimman teho pois. Ei me päästy niin kuin lyömään lainkaan. Ne oli koppeja laittomia ja kaikki vaihdot oli laittomia. Siihen johtui. Ei me saatu semmoista hurmosta siihen päivään. Se oli semmoista väkinäistä pelaamista. Ja sitten tuli vielä katteli tuossa noin, niin tuli hirveästi niin kuin räpylävirheitäkin tuli, vaikka siellä niin niitäkin tuli, mitä me ei ollut nähty. Ja siinä, et se on vaan näin, että tuono, jos vastustaa tekee se, niin kuin joskus sanoin, että yli 4 juoksua ja 5 juoksua, niin meillä on vaikeuksia heti. Et me täytyy niin kuin saa sen luonaamaan, mutta tämä oli tämmöinen peli. Ehkä se otitappiokin oli hyvä ottaa tässä vaiheessa vastaan. Et ei tässä nyt kumiskaan kaikki pelejä voiteta. No minun mielestäni Porista onnistui Henna Juka, Iira Lähde ja sitten Itävalo oli Pori parhaat pelaajat, ylivoimaisesti parhaat pelaajat. Varsinkin vielä sisäpelissä oli todella hyvin. Muut pelasivat kyllä alle semmoisen niin oman tason. Minttukin siinä yritti jollakin tappaa, mutta hänelläkin tuli semmoisia, että ei ollut ihan semmoinen skarppi jatkopeleihin niin opettavainen juttu tämä tappio. Että tänne tulee sitten Tampere ja Seinäjoki vielä. Ja nämä on niitä ratkaisupeleitä, että ratkaistaan sieltä 1.4. Ratkaistaan näillä peleillä vaan aika pitkälti. Ja näihin ei saisi hävitä kauheasti. No huomattavasti täytyy parantaa ainakin Raumaa vastaan. En perjantaina. Tällä pelillä ei voi tehdä Raumaa. Mutta se on eri peli tietysti taas. Ja Raumaa vastaan, kun me pelaamme aina, niin se on aina tämmöinen, vaikka me ollaan ne voitettu. Mutta se on siinä nippanappavoittoja ja kaikki semmoisia hermostuneet pelaajia, varsinkin Raumalla vielä. Kyllä sinnekin täytyy lähteä todella hyvin latautuneena ja miettiä ihan, että näistä ei oteta vaan voittoja silloin tällä ja tullaan pelaamaan. Mutta eihän se varmaan menekään, kaikkein parhaus yrittää.